Niin Anttu, hyvältä kuulostaa Kikattavan kakkiaisen matka täällä maailmalla. No joo, näin on. Tää on mukavaa, että Kikatus leviää ja MIPissä kanavat on kiinnostuneita ostamaan meidän uutta sarjaa. No mikäs tämä diili nyt, mikä täällä on tehty saksalaisten kanssa, niin oikein pitää sisällä? No siis joo, tänään julkistettiin, että meillä on nyt globaali levitysdiili VDR:n kanssa, joka on saksalainen kanava- ja levitysfirma. Niin nyt meillä on sitten partneri, joka lähtee viemään Kikatusta ympäri maailman. Et aikaisemmin tässä on jumpattu omin voimin oman startup-yrityksen kanssa ja käyty myymässä tätä sarjaa ja nyt on sitten maailmanlaajuinen levityskumppani, niin eiköhän vähän lisää ovia aukeamaan taas. Teillä on aika tuore tämä teidän firma. Miten tämä alkoi? Milloin ja miten? No 2013 me perustettiin Joonas Utin kanssa Gigglebug Entertainment keskittymään positiivisiin lasten sisältöihin. Mut se mikä tämä mahdollisti oli oikeastaan tämä Kikattava kakkiainen hahmo ja sarja, joka perustuu tarttuvaan nauruun. Eli se lähti ihan niin yksinkertaisesta pienestä kutituspelistä iPadeille, missä mököttäviä eläimiä voi kutittaa ja ne nauraa. Ja siinä on sellainen päähahmo, joka on tosi pieni, mutta se on erittäin iso tarttuva nauru. Niin se tavallaan käynnisti ja antaa alkusysäyksen tälle meidän tekemiselle. Tässä ei niinku semmoisia kieliongelmia ole. Aikuisten ohjelmissahan tämmöiset ongelmat, niin tässä on kansainvälistä kieltä, puhutaan jo lähtökohtaisesti. Joo. Siis on tosi hauska, kun näytät kenelle tahansa, mistä tahansa ne on kotoisin, näytät niille pienen klipin siitä, kun Kikattava kakkiainen nauraa, niin ne alkaa hymyilemään, ei sitä voi olla liikaa tässä maailmassa. Miksi lastenohjelmista puhutaan niin vähän? Ehkä sen takia, että lapset itse on päiväkodeissa ja kouluissa ja ne ei ole täällä aikuisten marketeilla niistä pöhisemässä, mutta lastenohjelmista voisi puhua enemmänkin. Tavallaan niitä on paljon kalliimpi tehdä lähtökohtaisesti, koska tuotantokustannukset on isompia. Mutta sitten kun sulla on valmis ohjelma, niin sen vieminen on helpompaa ja universaalimpaa tavalla. Et jos sulla on aikuisten formaatti, draamasarja, niin sen lokalisointi ja tuottaminen jossain paikallisessa maassa on vähän hankalampaa. Mitäs tuommoiselle siis startup-yritykset? Tämä oli hyvä veto teiltä. Miten te uskallisitte lähteä tällaiseen bisnekseen? Miten me uskallettiin lähteä tekemään lasten ohjelmabisnestä? Kai siinä on sydän kohdallaan sen verran, että siihen niinku luottaa, että ollaan tekemässä jotain oikeasti hyvää. Ehkä se antoi meille semmoisen luoton, että tässä ollaan hyvän äärellä. Kiitoksia.